colors, it's kind of cool and they are shiny. Ladies and gentlemen, good evening. Please prepare for the opening ceremony of the Masters World Cup 2024. The ceremony will start in a few minutes. Oikein hyvää iltaa, rakkaat hiihdon ystävät. Vuoden 2024 veteraanien MM-hiihdot ja niiden avajaiset alkavat aivan hetken kuluttua. Guten Abend, meine Damen und Herren. Bitte bereiten Sie sich auf die Eröffnungsfeier des Masters World Cup 2024 hier in Vuokatti, Finnland vor.
Die Zeremonie wird in wenigen Minuten beginnen. Warm welcome all the participants, teams and guests to the Masters World Cup 2024 in the heart of winter sports, Vuokatti. Lämpimästi tervetuloa kaikki hiihdon ystävät tänne Vuokattiin, talviurheilun ytimeen, veteraanien MM-hiihtoihin. Herzlich willkommen alle Teilnehmer, Teams und Gäste zu Masters World Cup 2024 im Herzen des Wintersports Vuokatti. Vuorossa on heti ensimmäiseksi yksi avajaisten kohokohdista osallistuvien maiden lippukulkue. Peräti 27 maata on kokoontunut tänne Vuokattiin hiihdon ytimeen Suomessa. Näihin mahtaviin veteraanien MM-hiihtoihin. Maiden lippuja kantavat paikallisen koulun oppilaat. One of the highlights for all the participants is coming up. The nation's flags of the participation nations parade to the arena is coming next. And the flags are carried by the students of the local school. Und demnächst die Fahnen der 27 Teilnehmernationen. Die Fahnen werden von lokalen Schülerinnen und Schülern getragen. Ja toivottakaamme tervetulleeksi pidemmittä puheitta näihin MM-hiihtoihin osallistuvat maat ja niiden liput. Please welcome the participating nations to the Masters World Cup 2024. Ja hyvät ystävät, sieltä tulee ensimmäinen lippu kohti lavaa. Ensimmäisenä vuorossa Argentiina. Argentiina. Bienvenido, Argentiina. Ja sitten seuraavana lavalle. Tervetuloa Australia. Welcome, Australia. Sitten lavalle toivotetaan Itävalta. Austria.
Austria! Willkommen, Österreich! Seuraavaksi Kanada! Welcome, Canada! Ja aplodit ansaitsee myös Tsekki! Czech Republic! Vitejte Česko! Ja sitten lavalle saapuu kaunis lippu ja se kuuluu Tanskalle. Denmark! Welcome Denmark! Ja tervetuloa myöskin Viro! Estonia! Tervetulemas Eesti! Ja sitten seuraavana Ranska! France! Bienvenue France! Juuri näin pitää hehkuttaakin. Sitten otetaan lavalle Saksa! Germany! Willkommen Deutschland! Hyvät naiset ja herrat, Iso-Britannia! Welcome, Great Britain! Ja seuraavaksi Grönlanti! Greenland! Tulkaa karaliittunaat! Ja sitten toivotetaan tervetulleeksi Israel! Welcome, Israel! Ja sitten Italia! Italy! Benvenuti Italia! Japani! Japan! Yokoso Nihon! Kazakhstan! Welcome Kazakhstan! Ja seuraavaksi Latvia! Latvia! Welcome Latvia! Ja sitten Uusi-Seelanti! Welcome New Zealand! Ja seuraavaksi hiiron mahtimaa Norja! Norway! Welcome Norge! Tervetuloa myös Puolan! Poland! Vitae Polsko! Sitten Romania! Romania! Bun venit Romania! Ja seuraavana Slovakia! Slovakia! Welcome Slovensko! Ja tervetuloa myöskin Espanja! Spain! Bienvenido España! Ja sitten rakas naapurimaamme Ruotsi! Our neighboring country Sweden! Welcome Sverige! Sitten Sveitsi! Switzerland! Welcome Schweiz! Ja annetaan raikuvat aplodit myös Ukrainalle! Ukraine! Ukraine! Ja sitten Yhdysvallat! United States! Welcome! Ja viimeisenä, rakkaat ystävät, järjestävä maa Suomi Finland ja lipun kantajana toimii kansallissankarimme moninkertainen arvokisa mitalisti, olympiamitalisti Hilkka Riivuori. And the hosting country Finland, flag is carried by the national hero, world champion and Olympic medalist Hilkka Riivuori. Und das Gastgeberland Finland, die Fahne wird getragen von der Nationalheldin und Olympia. Medaljikinnerin Hilkka Riivuori. Annetaan vielä kerran aikaa aplodit kaikille maille.
Dear friends, let's cheer together for the unity of the Masters World Cup. Ja samalla kun tästä maiden liput laitetaan tuohon lavamme eteen kauniisti nättiin riviin, niin pääsemme valmistautumaan. Otamme pienen aikahypyn, aikakoneella hyppäämme itse asiassa videon myötä vuoteen 1978. Ja muistatko Peter, mitkä kisat silloin olivat? Lahden MM-hiihdot. Kyllä. Ja heti kun saadaan täältä nämä järjestävien tai osallistuvien maiden 27 lippua tuohon lavan eteen, niin sen jälkeen. Next, it's time to travel back to the year 1978 and the World Championships in Lahti with the next video. Kyllä sieltä video tulee. Hilkka Riihivuori oli jo lähes varma kultamitalisti. Mutta tuskallinen odotus oli vielä joukkueellamme edessä. No, nyt näyttää hyvältä, että musta tuntuu, että se kultamitali tullut. Hyvät Masters-kilpailijat, hyvä urheiluväki, hyvät naiset ja herrat. Mä toivotan teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tänne sinivalkoiseen Suomeen, tänne tuhansien järvien maahan ja tänne suomalaiseen hiihtourheilun johtavaan valmennus- ja koulutuskeskukseen Vuokattiin. Mä toivotan teille kaikille hyvää, reilua ja reipasta kilpailumieltä
ja onnea ja onnistumisia tulevissa kilpailusuorituksissa. Okay, I will quickly translate what Hilka just said. I suppose most of the participants here don't speak Finnish, so so Hilka warmly welcomes you all to the blue and white Finland, the land of thousand lakes, and the leading coaching and education center of skiing, Vuokatti. Let these competitions be filled with fairness and good sportsmanship. Hilka wishes everyone good luck for the upcoming competition week. No niin, otettiin sellainen pieni aikahyppy vuoteen 78. Mä en ollut syntynyt silloin, mutta mäkin olen nähnyt kyllä tota kisaa monta kertaa. Mutta kymppivuotiaana tai kymppisarjassa sain ekat neuvot sulta sitten omaa hiihtoon. No siitä ei tullut ikinä arvokisan menestystä, mutta mennään sitten aika paljon aikaa eteenpäin. 2016 täällä oli edellisen kerran nämä veteraani- ja MM-hiidot. Ja ilmeisesti sulla jotenkin tämä liittyy jo tämä vuoden veteraani- ja MM-hiidot jotenkin, mutta mikä sai teidät ja sut? Sinun kaupat on tehty lähtemään mukaan osallistujaksi tähän veteraanien MM-hiittoihin. No näin tosiaan oli, että se vuosi 2016, tämä tarina lähti käyntiin jo sieltä. Olin näyttänyt semmoista vihreitä valoa jo siihen 2016 tapahtumaan, mutta silloisen elämäntilanteen takia en voinut lähteä, mutta ilmoitin, että seuraavat kisat, mitkä tulee Suomeen, niin lupaan olla mukana. Ja olen ihan pitänyt sanani ja ollut sanojeni mittainen. So Aki was asking Hilka that what inspired you to join as a participant to the 2024 Masters World Cup. And Hilka replied that the last time this event took place in Finland 2016 here in Vuokatti, she was already back then considering joining as a participant, but due to the life situation back then, it wasn't possible. But she made a promise to herself that the next time this event takes place in Finland, she will definitely join, and she's a woman of her word. Vastaavasti. Todellakin sanojensa mittainen nainen, ja niinhän Iivo Niskanen itse asiassa Sotsissa sanoi, että 8 vuoden päästä otan kultaa, niin vähän samoja elkeitä. No, nyt olemme tosiaan Vuokatissa ja kauniita sanoja kuultiinkin, mutta sulle nämä kisat ei taida olla ensimmäinen muisto Vuokatista. Joo, muistot on todella kaukaa siltä 10 vuosien takaa. Periaatteessa minun huippuhiihto, urani on lähtenyt käyntiin täältä Vuokatista. Ja on hienoa päästä hiihtämään kilpaa, kun vielä terveys ja fyysinen kunto on hyvä, niin täällä näissä tutuissa Vuokatin maastoissa. Aki was asking Hilka that as we are in Vuokatti, that this probably isn't the first race is that Hilka is participating in Vuokatti, and she confirmed that absolutely it's true that she has a lot of memories from here, and actually her professional skiing career started in Vuokatti, and she's extremely happy to be back here and competing on the beautiful tracks of Vuokatti. Kiitos Hilka, kiitos paljon ja hienoa, että olet täällä, ja tsemppiä myös omiin suorituksiin. Kiitos. Raikuvat aplodit Hilkka Riihivuori, hyvä yleisö. And now let's give a warm welcome to the CEO of Vuokatti Sport, Mari Varjonen, and the mayor of Sotkamo, Mika Kilpeläinen. Toivotetaan tervetulleeksi seuraavaksi lavalle Vuokatti Sportin toimitusjohtaja Mari Varjonen sekä Sotkamon kunnanjohtaja Mika Kilpeläinen.
Zur Bühne herzlich willkommen Geschäftsführerin von Vuokatti Sport, Mari Varjonen, und Gemeindepräsident von Sotkamo, Mika Kilpeläinen. Dear ladies and gentlemen, we would warmly welcome you all to Finland, the land of ice and snow. We are so excited that you all are here at Vuokatti Sotkamo for participating Masters World Cup 2024 Vuokatti. We have about 550 participants from 27 different countries, more than 100 people who are organizing, helping us with this event. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Vuokattiin, Kainuuseen, maakuntaan, jossa on lunta ja pakkasta, kuten olette huomannut. Ollaan tosi innoissaan, että te kaikki olette täällä osallistumassa veteraanien MM-kisoihin 2024. Meitä on noin 550 osallistujaa 27 eri maasta, yli 100 henkilöä auttamassa, organisoimassa tämän tapahtuman. Sotkamo is renowned for its beautiful nature and diverse sports facilities in Vuokatti. Physical activity increases the well-being and vitality of Sotkamo residents. The Finnish Act on the Promotion of Sports and Physical Activity, in cooperating with our strategy and well-being plan of Sotkamo, provide opportunities for physical activity and different states of life. Vuokatti services as a year-round leisure destination for the whole family. The four seasons unfold as opportunities for reaction, attracting approximately 1.5 million visitors annually. Vuokatti is the best cross-country skiing resort in Finland, and skiing has been made simply for all levels. Sotkamo on kaikille tunnettu kauniista luonnostaan ja monipuolisista liikuntamahdollisuuksistaan Vuokatissa. Liikunta lisää meidän asukkaiden hyvinvointia ja elinvoimaa. Suomen lainsäädäntö yhteistyössä Sotkamon kuntastrategian ja hyvinvointisuunnitelmamme kanssa tarjoaa mahdollisuuksia liikunnalle eri elämänvaiheissa. Vuokatti toimii ympärivuotisena vapaa-ajan kohteena koko perheelle. 4 vuoden aikaa antavat monia harrastusmahdollisuuksia ja houkuttelevat vuosittain noin 1,5 miljoonaa kävijää Sotkamoon. Vuokatti on Suomen paras hiihtokeskus ja hiihtämään lähteminen on tehty täällä kaikella tavalla helpoksi. The ski trails of Vuokatti and Sotkamo are perfect for everybody, from professional athletes to beginners, or those who would like to enjoy a beautiful sunny spring day on skis. The ski trails are taken care of according to the high Olympic Training Center standard for both free and classic style. Let us welcome you all Masters World Cup Vuokatti. We wish you all fair competition with success and great results. You all are the winners. We wish you a pleasant stay in beautiful Vuokatti in Sotkamo. Olosuhteet Vuokatin ja Sotkamon laduilla on tarkoitettu kaikille. Olet sitten huippu-urheilija, aloittelija tai haluat nauttia kauniista kevään lämpöisistä hangista. Ladut huolehditaan korkean standardin mukaisesti Olympic Training Centerin johdosta sekä perinteiselle että vapaalle hiihtotyylille. Toivotamme teidät sydämellisesti tervetulleeksi veteraanien MM-kisoihin. Toivotamme mukavia kisoja, hyviä tuloksia, hienoja onnistumisia. Te kaikki olette voittajia. Toivotamme myös mukavaa aikaa täällä Vuokatissa Sotkamon kunnassa. Thank you. Kiitos. Kiitos, kiitos. Mari Varjonen ja Mika Kilpeläinen. Dear friends, next we will enjoy a memorial speech from the honorary president of the World Masters Association, Mr. Dieter Heckmann. Hyvät ystävät, seuraavaksi
kuulemme maailman veteraani liiton kunniapresidentin Dieter Heckmannin muistopuheen. Eiköhän toivoteta Dieter raikoin aplodein. Liebe Freunde, als nächstes werden wir die Gedenkrede des Ehrenpräsidenten der World Masters Association, Herrn Dieter Heckmann, erleben. Dear Masters Cross-Country Ski Friends, unfortunately, I have some sad news to share with you today. On January 12th, at the age of 84, William Gairdner from Canada, the founder and first president of our Masters Association, passed by. Bill was one of Canada's most prolific and influential intellectuals and authored many books and publications. But it was only after his athletic career as a decathlete and hurdler, including competing in the 64 Tokyo Olympic Games, that he became passionate about cross-country skiing and subsequently launched Masters Cross-Country Skiing in Canada and founded the Canadian Masters Cross-Country Ski Association in 1975. Under his direction, representatives from 14 ski nations met in Zurich in 1982 and founded the World Masters Cross-Country Ski Association. Bill was elected as the first president and successfully served the association for 10 years. With foresight and a sense of fair age classifications, he introduced the 5 year age categories that are still used today. Thanks to his initiative back then, the cross-country ski masters are meeting for the 22nd time this winter for the annual Masters World Cup. Bill, we always remember you. We Masters take a show. A bow from you. As you say here, fuck it here, it was. Liebe Masters Langlauffreunde, ich habe heute leider eine traurige Nachricht mitzuteilen. Am 12. Januar ist im Alter von 24 Jahren William D. Gairdner aus Kanada, der Gründer und erste Präsident unserer Masters Association, gestorben. Bill war einer der produktivsten und einflussreichsten zeitgenössischen Intellektuellen Kanadas und hat viele Bücher und Publikationen verfasst. Aber erst nach seiner sportlichen Epoche als Zehnkämpfer und Hürdenläufer, er war unter anderem Teilnehmer an der Olympiade 1964 in Tokio, begeisterte er sich für den Skilanglauf und hat daraufhin den Master-Skilanglauf in Kanada ins Leben gerufen und im Jahr 1975 die World Masters Cross Country Ski Association gegründet. Bill wurde zum ersten Präsidenten gewählt und war 10 Jahre erfolgreich für die Association tätig. Mit Weitblick und Sinn auf gerechte Altersklassierungen hat er bereits damals die 5-Jahres-Kategorien, die bis heute Anwendung finden, eingeführt. Dank seiner damaligen Initiative treffen sich die Skilanglauf-Masters in diesem Winter bereits zum 42. Mal in einem jährlichen, zu unserem jährlichen Masters World Cup. Bill, du wirst uns immer in Erinnerung bleiben. Wir Masters verneigen uns vor dir. Chers amis, Masters de Ski de Fond, je le regrette de vous faire part d'une triste nouvelle. Le 12 janvier, à l'âge de 80 ans, le Canadien William D. Gairdner
fondateur et premier président de notre association Masters et des idées. Bill était l'un des intellectuels et les plus influents du Canada, amateur, nombreux livres et publications. Mais c'est qui, après son époque sportive, en tant que déclonien et coureur des haies, il a notamment participé aux Jeux olympiques de Tokyo en 1964, qu'il s'est passionné pour le ski de fond et ensuite créé le ski de fond Masters au Canada et fondé en 1975 le Canadian Masters Cross Country Ski Association. Sous son impulsion, des représentants des 14 nations de ski y sont réunis à Zurich en 1982 pour créer le World Masters Cross Country Ski Association. Bill a été élu premier président et a travaillé avec succès pendant 10 ans pour notre association. Il a introduit les catégories de 5 ans qui sont toujours utilisées aujourd'hui. Grâce à son initiative, les Masters de ski de fond se trouvent cet hiver pour la 42e fois. Bill, tu resteras à jamais dans nos mémoires. Nous, les Masters, nous nous inclinons devant la mémoire. Ja lyhyt käännös suomeksi. Valitettavasti minulla on tänään jaettavana surullisia uutisia. 12. tammikuuta 84-vuotiaana William Kairner Kanadasta Mastersliiton perustaja ja ensimmäinen puheenjohtaja menehtyi. Bill oli yksi Kanadan vaikutusvaltaisimmista aikamme intellektuelleista ja hän kirjoitti useita kirjoja ja julkaisuja. Mutta vasta urheiluuransa jälkeen kymmenottelijana ja aitajuoksijana, mukaan lukien osallistuminen vuoden 64 Tokion olympialaisiin, hän syttyi intohimoisesti maastohiihtoon ja perusti sen myötä Masters maastohiihdon Kanadaan ja perusti Kanadan Masters maastohiihtoliiton vuonna 1975. Hänen johdollaan edustajat 14 hiihtomaasta tapasivat Zürichissä vuonna 1982 ja perustivat maailman Masters maastohiihtoliiton. Bill valittiin ensimmäiseksi presidentiksi ja hän palveli liittoa menestyksekkäästi 10 vuoden ajan. Tulevaisuutta ennakoivasti ja oikeudenmukaisten ikäluokkien tajussaan hän esitteli ikäkategoriat 5 vuoden välein, jotka muuten ovat käytössä tänäkin päivänä. Hänen aloitteestaan Masters-maastohiihtäjät kokoontuvat tänä talvena jo 42. kerran vuosittaiseen Mastersin maailmankappiin. Bill, sinua muistaen ja kunnioittaen ja tämän myötä pidetään hiljainen. Well, in I ask you now to get up for a minute of silence for our president Bill Gardner. Danke, thank you very much. Merci beaucoup. Thank you. Kiitos paljon. Dankeschön. Now it's about time to get Masters World Cup officially opened. And we have an honor to hear the official opening words by the president of the World Masters Association, Mr. John Downing. Meillä on kunnia kuulla seuraavaksi viralliset avajaissanat. Hyvä yleisö, maailman veteraaniurheilun presidentti John Downing. As president of the World Masters Cross Country Ski Association, it is my pleasure to once again cordially welcome participants and guests from all around the world to Volkati, Finland for the 2024 Masters World Cup.
We are overjoyed to be able to safely and peacefully come together as friends on the beautiful Vokati ski trails. On behalf of the WMA and national directors from around the world, I would like to express my sincere thanks to the MWC 2024 Organizing Committee for the many years of hard work preparing for this event. A special thank you also to the many sponsors and volunteers without whom this event would not be possible. For the participants, I welcome you to our annual celebration of International Fellowship and Lifelong Fitness. Best wishes for a successful, fair, and safe 2024 Masters World Cup. Ja lyhyt käännös suomeksi, eli VMA, Maailman Masters Hiihtoliiton puheenjohtajana Downing haluaa ilolla toivottaa osallistujat ja vieraat ympäri maailman jälleen kerran lämpimästi tervetulleeksi Vuokattiin Suomeen vuoden 2024 veteraanien MM-hiihtoihin. Ja iloitsemme siitä, että saamme kokoontua turvallisesti ja rauhassa upeille Vuokatin hiihtoladuille. VMAn ja eri puolilta maailmaa tulevien joukkueiden johtajien puolesta hän haluaa esittää vilpittömät kiitokset maailman mestaruusjärjestelyt tai Maailman Cup-järjestelyt komitealle vuosien kovasta työstä näiden kisojen järjestämisessä. Erityiskiitos myös lukuisille sponsoreille, vapaaehtoistyöntekijöille. Ilman teidän apuanne tämä tapahtuma ei olisi mahdollinen. Downing haluaa myös kaikki osallistujat toivottaa tervetulleeksi vuosittaiseen kansainvälisen ystävyyden ja elinikäisen kunnon juhlaan. Downing lopuksi toivoo menestyksekkäitä, reiluja ja turvallisia vuoden 2024 veteraanien MM-hiihtoja. Raikuvat aplodit. Näinpä me ollaan avanneet, niinhän siinä kävi, 8 vuotta sitten täällä ja nyt uudestaan taas Vuokatissa. Veteraanien MM-hiihdot siis alkavat tänä päivänä ja huomenna jo kisaillaan, mutta tästä se lähtee. After 8 years again here in Vuokatti, we have now opened the Masters World Cup for the second time. Ja mitäs meillä on seuraavaksi luvassa? Tässä on lavan edessä jonkinnäköistä säpinää, ehkä vauhtia, onko vaarallisia tilanteita, ainakin rytmejä. Ja paikallisin voimin totta kai. So this week is about friendship and positive vibes. Both of these are strongly present in the next act. Local dance culture by Kajani Dance Dancers. Annetaan raikuvat aplodit seuraavana Kajanin Dancers tanssijoille. Thank you.
kiinni, joo, mistä niinku.